Elina Heikkilä. Kotusblogi Elävät päät 7.4.2016. Mikael Agricola ja välimerkit. Vinoviiva näytti 1500-luvulla tauon paikan. Kun lukee Mikael Agricolan teoksia 1500-luvulta, löytää monenlaista hämmästeltävää niin sanastosta, oikein kirjoituksesta kuin lauserakenteistakin. Entäpä Agricolan tekstiä jaksottavat välimerkit? Niihin ehkä harvemmin tulee kiinnittäneeksi huomiota, mutta niitäkin tutkiskellessaan nykylukija löytää sekä edelleen eläviä että pois jääneitä käytänteitä. Tässä muutamia välimerkkihavaintoja lauantaista Mikael Agricolan ja suomen kielen päivää odotellessa. Nykykirjoittajilla on käytössään paljon runsaammin erilaisia välimerkkejä kuin Mikael Agricolalla. Hänen painetuista teoksistaan löytyy pääasiassa vain 5 välimerkkiä. Vinoviivaa, pistettä, yhdysmerkkiä, kysymysmerkkiä ja kaarisulkeita. Agricola on siis tullut toimeen muun muassa ilman huutomerkkiä, kaksois- ja puolipistettä sekä lainausmerkkejä. Mutta pärjäsikö hän myös ilman pilkkua? Palataan siihen kysymykseen vähän myöhemmin. Kysymysmerkkejä ja kaarisulkeita Agricola on käyttänyt melko lailla samaan tapaan kuin niitä edelleenkin käytetään. Pisteellä monta käyttöä. Pistettä Agricola on käyttänyt virkkeen lopussa jokseenkin nykyiseen tapaan. Tai ehkä pitäisi sanoa, että hän käytti sitä kappaleen lopussa. Varhaisessa rukouskirjassa on nimittäin monen sivunkin pituisia rukouksia, jotka on ladottu yhdeksi kappaleeksi ja joissa on vain yksi piste lopussa. Muutoin tekstiä rytmittää vinoviiva. Myöhemmissä teoksissa Agricolalla on jo pisteitä myös kesken kappaleen. Eräänlaisena luetelmamerkkinäkin piste on toiminut. Agricolalla voi nimittäin allekkaisille riveille ladotuissa luetteloissa ja runonsäkeissä olla rivinloppuiset pisteet. Näiden lisäksi Agricolalla on piste myös erilaisten otsikoiden lopussa. Kirjojen nimiösivuilla, se uusi testamentti, piste. Usein väliotsikoissa, isän Jumalan tyke rukous, piste. Ja jopa elävissä päissä, eli sivujen ylälaidoissa juoksevissa otsikoissa. Esimerkiksi aukeaman vasemmalla sivulla Daavidin, piste, ja oikealla psalttari, piste. Vaikka pistettä ei enää nykyään otsikoiden lopussa käytetäkään, tämä käytäntö on elänyt sanomalehdissä ja kirjoissa sitkeästi aina 1900-luvun alkupuolelle asti. Agricolan aikana kirjan jokaista sivua ei numeroitu, vaan ainoastaan aukeaman oikeanpuoleiselle sivulle merkittiin lehden numero roomalaisin numeroin. Agricolan rukouskirjassa lehtinumeroissa ei vielä ollut pistettä, mutta hänen myöhemmissä teoksissaan oli. Lyhentämisen ja rivinvaihdon käytänteitä. Agricola on käyttänyt pistettä myös lyhenteissä, joskaan ei systemaattisesti. Mutta enemmän huomiota Agricolan ja hänen aikalaistensa teksteissä kiinnittää aivan toinen lyhentämiseen liittyvä merkintätapa. Niin sanottu nasaaliviiva, eli tekstiin merkitty pieni rivin ylinen viiva, esimerkiksi sanoissa se, en yläpuolella viiva, seurakunna, viimeisen aan yläpuolella viiva, mieleme, keskimmäisen en yläpuolella viiva. Näillä viivoilla on osoitettu, että vokaalin jäljessä ääntyy nasaalikonsonantti n tai m. Siispä esimerkkisanat on luettu sen, seurakunnan, mielemme. Agricolan teoksista löytyy toinenkin nykylukijalle outo lyhenne. Sananloppuisen kirjainyhdistelmän us-tilalla on käytetty merkkiä 9, siis Krist, yhdeksikkö, on luettu Kristus. Näitä molempia merkintätapoja on alun perin käytetty käsikirjoituksissa, mistä ne ovat sitten siirtyneet painotekstiinkin. Yhdysmerkki on Agricolan aikana ollut toisen näköinen kuin nykyään. Ei suora poikkiviiva, vaan yläoikealle kallistuvan yhtäsuuruusmerkin näköinen. Nykysuomalaiselle tämä Agricolan aikainen yhdysmerkki
on tuttu Ilta-Sanomien logosta. Agricolan teoksissa yhdysmerkkejä näkyy pelkästään rivinvaihdoissa ja niissäkin nykyistä säästeliäämmin. Ellei rivin lopussa ollut tilaa yhdysmerkillekään, se vain jätettiin pois ja annettiin sanan katketa. Vinoviiva vastasi pilkkua. Heti ensi silmäyksellä Agricolan teoksissa huomaa vinoviivan runsaan käytön. Ei ihme, että vinoviivaa on runsaasti, sillä Agricolan aikaisessa painotekstissä se on vastannut pilkkua. Niin me myös näemme, vinoviiva. Ettei hän vaati taikka tunge, vinoviiva. Mutta ystävällisesti haukuttelee ja sanoopi, vinoviiva. Autuat ovat ne köyhät, et cetera. Tämän esimerkin viimeisen vinoviivan tilalla nykykirjoittaja käyttäisi kaksoispistettä eikä pilkkua. Itse asiassa Agricolan teoksista löytyy kuin löytyykin myös pari pilkkua ja kaksoispistettä, mutta ainakin pilkut lienevät ladontavirheitä. Johanneksen evankeliumissa väliotsikot 4. luku ja 8. luku ovat saaneet peräänsä pilkun tuolloin tavanomaisen pisteen sijaan. 1500-luvulla käsikirjoituksissa on kyllä käytetty pilkkua, mutta painetuissa teksteissä sen on korvannut näyttävämpi vinoviiva. Suomen nykyiset pilkkusäännöt pohjautuvat lauseiden ja niiden osien välisiin suhteisiin, eikä pilkku nykyään ole mitenkään automaattisesti tauon paikka. 1500-luvulla oli toisin. Vinoviiva on mitä ilmeisimmin ensisijassa rytmittänyt ääneen luettua tekstiä. On helppo kuvitella, kuinka pappi on rukousta tai evankeliumia lukiessaan pitänyt tauon aina vinoviivan kohdalla. Niin uskoit monta samaritaanii, siitä kaupungista hänen päällensä, sen vaimon puheen tähden, joka todisti. Hän onpi minulle sanonut, kaikki mitä minä tehnyt olen. Vinoviiva onkin ollut hämäriin kirkkoihin ja tupiin sopiva välimerkki. Lukijalle taatusti helpompi havaita kuin pikkuruinen pilkku. Olisi mukava tietää, millaisia nimityksiä Mikael Agricola eri välimerkeistä käytti. Pistettä hän olisi voinut kutsua punktiksi, latinan punctum-sanan mukaan, tai sitten pilkuksi, jota sanaa hän on käyttänytkin merkityksessä tahra. Tämä jää kuitenkin pelkäksi arvailuksi, sillä suomen kirjakielen isä ei ole teoksissaan antanut ohjeita välimerkkien käytöstä, eikä muutenkaan kommentoinut niitä.